Kuules, Madame Seymour. Nyt on niin, että arktisen kansamme ainoa elinehto on suuressa vaarassa, sillä Suomen Turkuun on perustettu uusi upea kalatehdas. Ja kaikki ostavat tulevaisuudessa pelkästään heidän silakoitaan, ellen puutu asiaan. Mutta onneksi minulla on loistava suunnitelma heidän varalleen. Sijoitan Turkuun pommin, joka räjähtäessään tuhoaa koko eteläisen Suomen. Suvaitsit sitten saapua salainen poliittis murder. Ja? Minulla on sellainen erittäin tärkeä tehtävä. Me ollaan salakuunneltu jonkin aikaa jo sellaista grönlantilaista hullua professoria. Hänellä on kamala suunnitelma. Hän aikoo piilottaa Suomen Turkuun. Sä varmaan tiedät, missä Suomi ja Turku on. Siis hän on piilottanut Turkuun pommin. Ja se on niin tuhoisa, että se voi tuhota koko eteläisen Suomen räjähtäessään. Me ei tiedetä pommin tarkempaa sijaintia, mutta me olemme fiksuina kuitenkin päätelleet, että se on jossain Pohjoismaihin liittyvässä kohteessa. Sä menet Turkuun, etsit sen pommin ja purat sen. Onko tässä vaiheessa jotain kyttää? Iigisnäispoint. Okei, selvä juttu. Tässä on sulle rannekello, minkä avulla me pidetään yhteyttä, että jos toisinpäin laitat sen. Joo, selvä. Että pidät sen tallessa ja palautat ehjänä, kiitos. Voit poistua. Tack. Vi ses. Linna on rakennettu alun perin vartiointitarkoitukseen. Siksi se sijaitsee satamassa ja sieltä on myös hyvä näkyvyys joelle. Juhana Herttua vieraili siellä 1600-luvulla vaimonsa Katariina Jagellonikan kanssa. Lisäksi Juhana Herttuan veli, kuningas Erik 14, istui linnan tyrmässä jopa niin pitkään, että hänen kyynärpäänsä kulutti tyrmän ikkunalautaa kolon, ja kolo on nähtävissä yhä tänä päivänä. Linna liittyy siis vahvasti Suomen ja Ruotsin yhteiseen historiaan, joten linna on yksi varteenotettavista kohteista professorin suunnitelmassa.
olemme selvittäneet, että Turussa on toinenkin Suomen ja Ruotsin yhteiseen historiaan liittyvä monumentti, nimittäin Kustaa II Adolfin patsas. Kustaa II Adolf oli sikäli Turulle merkittävä henkilö, että hänen ansiostaan Turkuun perustettiin hovioikeus vuonna 1623. Kuningas oli varsin sotaisa persoona, ja hänen lempinimensä kansan keskuudessa olikin Pohjoisen leijona. Ja hyvää iltaa, mitä teille saisi olla? En smørbrød, tak. En martini. Ønsker ikke smør. Selvä, tulee heti. Tak. Ja tässä olkaa hyvä. Tak. Seuraava kohteesi on sitten Åbo Akademi. Se on perustettu, kun Suomi oli vielä Ruotsin vallan alla ja yliopisto olikin Ruotsin ensimmäisiä. Kampus on hyvin kansainvälinen ja opiskelijoita tulee erityisesti Pohjoismaista, koska opetuskielenä käytetään ruotsia. Tämä tekee kampuksesta sopivan professorin suunnitelmaan, joten kehotan agentti Smörrebrödiä rientämään sinne. Yliopisto sijaitsee niin sanotusti tuolla puolella Jokkeen, yliopiston mäellä heti Tuomiokirkon takana. Olemme saaneet signaalin, että professori on Turun Pohjola-nimisessä kaupunginosassa. Hänen pomminsa on viime silausta vaille valmis, joten kiirehdi salainen agentti Smörrebröd. Taxi.